Moikka tytöt ja pojat. Movie time. Okei, mitä mä oon tekemässä tänään? Hoidon parviketta. Nyt on 2 päivää kulunut. Yritän laittaa joka toinen päivä tai kerran 2 päivässä videoita. En tiedä. Mä katoin yhtä naista, yhtä bloggaajaa, YouTubettaja. Hän on Espanjassa ja hän on perhe, iso tontti, omakotitalo ja hän laittaa joka päivä YouTubeen laittaa videoita. Niin jotenkin mä sain inspiraatiota siitä ja mä ajattelin, pitäisikö munkin ruveta. Mutta hän puhuu venäjää sillä, että elämä Espanjassa, mutta hän ei näytä mitään Espanjaa, ei kerro mitään erikoista Espanjasta, vaan se näyttää omaa tontteja koko ajan ja niitä kanoja hän kasvattaa, tällaista. Mutta se, että hän sanoi, että hän pitää 4 vuotta, hän kanava YouTubessa jo 4 vuotta ja hänellä on yli 500 000 seuraajaa. Niin tämä on se, että Suomessa esimerkiksi ei ole, tai maailmalla ei ole niin paljon suomenkielisiä, että jos mä jatkan suomenkielisenä, siis Suomessahan on 5 miljoonaa, mutta se on koko Suomi, mutta prosentuaalisesti mahdotonta saada niin paljon. Että pitää olla vaan sellainen, että kyllä mä pystyisin olla sellainen, että saisin niin paljon katsoja, mutta me blokataan. Tiedetään TikTokista. Hei muuten, mä lopetin TikTokin. En ole vielä ehtinyt poistaa puhelimesta, mutta mä en enää katso TikTokia enkä tee sisältöä siihen enkä mitään. En pidä liveenä siellä, vaan tässä YouTubessa. Niin se, että se muijoo, vaikka se puhuu venäjää, niin silti sen siinä saisi tekstityksen enkuksi, mutta YouTube ei tunnista suomen kieltä, ei osaa kääntää englanniksi. Et ihmiset niin paljon katsoja karseutuu. Pitää puhua joko enkuksi tai venäjä, mutta ei mun englannin kieli ole niin hyvä, että pystyisin niin mielenkiintoisesti kertoa, puhua. Mitä mä teen? Vitsi. Laitakaa mielipiteitä. Pitäisikö avata vielä 1 kanava ja uusi ja siinä vetää ihan venäjäksi vaikka. Jotenkin kyllä mä osaan venäjää, kun mä asun Venäjällä ja opiskelen siellä, mutta en tiedä, jotenkin luonnotonta. Ylipäätänsä puhuminen on luonnoton asia mulle. Mä voin sanoa, että mä oon ollut mykkänä about 25 vuotta. Kun mä oon nunna, paitsi mä en asu luostarissa, mutta sellaista elämää, että minusta on kaikki niin itsestään selvää kaikki asiat.
Vitsi, mä aloitin puhua noista kasveista, mutta kerron nyt tämän tarinan, että mulla on itsestäänselvyys, että kaikki asiat itsestäänselvät, että kaikki tiedot ovat meillä sisällä. Ne tulee ylhäältä meidän luojalta. Tulee tietoja. Joten on niin turhautua puhua mistään, mutta pitäähän tässä asioita, tarinoita teille kertoa kuitenkin. Oi, onks tää joku kärpänen vai amppu? Ampiainen. Leiskö se sisään? Apua. Täällä oli joskus, kun mä olin... Ai tossa se on, hui. En tiedä onks... Apua! Ai! Pelkäättekö te? Mä pelkään noita ötököitä. Niin. Mitä se sanoo? Okei, mä kerron vaan tästä parkkeesta mieluummin sitten. Että joo, yritän ainakin joka toinen päivä pitää videoita täällä ja mä harkitsen kovasti. Ehkä mä pidän venäjäksi sitten avaan uuden kanavan ja Ich weiß es nicht. En tiedä. Minä en tiedä. Mutta hei, mä näytän teille, että kaikkea mulla on tässä. Eli tää Tradescantia on kaikkialla. Tohon mun pitäisi pyytää mun poikaa kasvattaa. Tää on liian korkealla ja tää on. Tältä se näyttää. Ja sitten tää kukka. Mä en tiedä miksi nämä kasvit keltaistui. Ehkä mä kastelin liian kylmällä vedellä, koska mä en nyt kastellut koko talven aikana. Tietenkään. Tästä tuli yksi marja. Siis nämä lehdet, nyt kun kastelin pari kertaa kylmällä vedellä, niin nämä jotenkin keltaistui ja lähtee helposti irti ja ei tarvitse edes rempiä se vaan koskettamalla. Näin lähtee. Mä en tiedä mikä teitä vaivaa. Ehkä se johtui siitä, että kastelin liian kylmällä vedellä. Nyt mä otan vähän lämpimämpi vesi. En tiedä, eli näin mä teen kaikki, tai poistan siis näitä kuihtuneita, keltaistuneita. En tiedä. Mulla on niin paljon toivoa tähän muusta herukkoon. Nämä lehdetkin, jopa kuivat lehdet, ne tuoksuu niin ihanalta, että pelkästään tämän tuoksun takia kannattaa kasvattaa. Nämä lehdet sitten. Mä laitan nämä lehdet muuten takaisin tohon ruukuun. Että tämmönen luonnollinen kompostointi. Jotenkin mä oivalsin näin. Ja kädessä on sitten 2 valkosipulikynttä. Meidän istuttaa. En tiedä, onko mä kertonut aikaisemmissa videoissa, että jopa valkosipulin varret on maukkaita. Että voi niitä käyttää ja jopa mun mielestä nämä on jopa parempia, koska siinä on klorofiileja.
sitä vihreätä ainetta, tiedättekö mitä kasveilla on, mistä kasvit pidetään terveellisenä. Niin. Sama kuin tässä näin sitten tää on piparjuuri, vuoden vanha. Eli se on kestänyt talven yli, vanhat lehdet irtos. Mä jätän vaan ne tähän. Ja sitten mä istutin mulla oli 2 paljaa ja 2 mä voin nostaa teille. Näytän, että tämmöstä 2 palaa. Mä vaan laitan tohon ja runsaasti vettä. Näin. Runsaasti vettä päällä. Toi ei meinaa pysyä millään. Noi pidikkeet on niin hennot. Okei, tässä on tää mun sitruuna, joo. Tässä oli ruusu. Mä näen, että laitakaa aloe veraan ja istuttakaa ja sitten kastelkaa. Ja sitten se juurtuu. En tiedä, ei ainakaan mulla. Tää on ihan kuihtunut. Tää on jo ihan musta. En tiedä. Noi YouTuben niksit ei todellakaan pidä paikkaansa, vai onko se TikTokista? Joo. Eli mä suljen sen TikTokin, että se vie liikaa mun energiaa, aikaa. Ja toi PayPal meni niin paljon vertaa minulta, että en kestä enää, en jaksa tapella sen kanssa. Okei, eli tässä on metsämansikka. Metsästä on poimittu 1 oksa ja sitten se lähti liikkeelle niin mukavasti. Sitten tää kasvi, se tykkää vedestä kovasti. Mulla ei ole mitään isompaa ruukkua. Periaatteessa pitäisi vaihtaa paikat. Istuttaa ton pieni. Tää on hortensea muistaakseni. Joo, tää on hortensea. Sen pitäisi istuttaa mieluummin tohon, kun tää on matalampi. Ja kun toi tarvitsee niin paljon vettä. Mä en tiedä, onko se ihan, jos ne juuret kuivuivat, niin ei mitä toivoa enää. Mutta kuitenkin mä jatkan kasteellista. Ja sit mä oon istuttanut tähän, kun mä ostan kevätsipulia, niin mä irrotan vaan nämä vihreät osat salaatteihin ja sitten istutan tähän. Tässä on noin kevätsipulit. Tää on purjo. Tuossa on toinen pätkä purjo, äsken istutin. Ja tässä on sipulista. Irrotin vaan keskiosan ja sitten laitoin tuohon, että se juurtuisi. Äsken laitoin 3 tällaista. Ja no sipulithan voi istuttaa tosi tiiviisti. Ja sitten tässä tähän kohtaan laitan noin valkosipulit. Se ei ole juurea ollenkaan, mutta toi kun lähti kasvuun, niin jotenkin uskottava. Okei, eli mä kastelen nyt. Joo, toi rypäät. Ei mitään toivoa niistä. Joo, eli kastelen kohtaa. Tiedä, pitäisikö saman tien vaihtaa toi hortensea ja sitten se toinen kasvi, onko se joku hydrangea tai joku semmonen. Eli semmonen, että se kaipaa vettä kovasti. En tiedä. Okei, eli mä näytän. Tässä on sitten. Laitan vaan sellaista viileätä vettä, ei kylmää. Mulla on joku vesikanisteri tässä. Ja joo. Okei. Mulla menee about
3 tämmöstä kanisteria per parvike, ihan kun mulla olisi monta parveketta. Per kastelupäivä sanoisin näin. Okei, mä laitan sen tähän. En tiedä näkyykö teillä. Näkyykö teillä mitään? On tämmönen pyjaama. Nyt reilusti kyllä. Jammuiselle. Nyt on ollut jotain 20 astetta joka päivä. Joo, ja tohon mä laitoin tilli. Eli siis tilli tai se mitä siitä jäi jäljelle. Äsken laitoin tohon. En tiedä. Ei sekään kestä varmaan. Istutin vaan tän koko tän satsi mikä oli. Niin. Saa nähdä. Oi, ja tässä on mun ananas. Sitten kun on sato, niin tervetuloa. Syö ananasta. Mitä tässä on vielä? Sitruunoa. Mustaa herukkaa. Viinirypäleitä. Ei ikinä. No, piparijuuren lehteä ainakin. Joo. Tällainen oli. Joo, mä varmaan vaihdan nää paikat. Tuon istutan tohon. Eli mikä tää Plant Exchange. Okei, ihanat. Mä yritän. En tiedä, en lupaa mitään, mutta olisi kiva tietenkin teistäkin varmaan, jos laittaisi sen päivittäin videoita tänne. Täältä tässä on syrjä. Ai, näkyykö tossa? Ei näy mitään. Oota. Ai vitsi, likaiset kädet. No, olkoon. Näin likaiset kädet, en vitsi, koskettaa näyttää. Okei. Kiitos, että katsoitte. Laitakaa nyt tykkäyksiä, että jos te haluatte nähdä mun videoita, niin kaikki nämä tykkäykset edistää kanavan kasvua. Jos te haluatte nähdä näitä, koska muuten mä voin suuttua ja lähteä tekemään ihan jotain muuta kanavaa. Että niin. Jos haluatte suomeksi, niin kannustakaa. Okei, kiitos ihan, että nähdään.